Killerin liikuntakeskus tarjoaa liikkujalle monenmoisia ryhmäliikuntatunteja, erilaisia kuntosaleja sekä palloiluhalleja. Ja tunnetaanpa tämä myös JYPin virallisena liikuntakeskuksena. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Killerin liikuntakeskukseen. Tervetuloa mukaan! Nyt ollaan saavuttu tänne Killerin liikuntakeskukseen ja täällä JYPin miehet lopetteli treeniä justiin teidän salissa. Riihimäen Elina Killerin liikuntakeskuksesta, mitä kaikkea teiltä löytyy? No muun muassa tämä oli yksi esimerkki siitä, että ketkä meillä treenaa. Ja tosiaan, eli tarjonnassa on ryhmäliikunta, erilaisia ryhmäliikuntatunteja sieltä vauvasta vaariin oikeastaan kohderyhmittäin ja sitten myöskin kuntosalipalvelut. Löytyy palloilupuolelta salibändi, sulkapallo, pingis, tennis ja sitten padeli, mikä on tuo ulkolaji nyt sitten kesän ajan, niin vähän erityyppisiä palveluita. Tuossa tosiaan katselin tuota teidän ryhmäliikuntalukujärjestystä ja siellä on hurjasti erilaisia tunteja. Mitkä on nyt sellaisia suosittuja ja mitä kannattaisi lähteä kokeilemaan? Selkeästi tämmöiset toiminnallisen harjoittelun muodot on hyvin suosittuja. Varmaan johtuu siitäkin, että ihmiset on tämmöisissä ryhmäliikuntapalveluissa pitkään ehkä tehnyt aika yksipuolista ja samankaltaista. Eli nyt tämmöinen toiminnallisuus on selkeästi uusi ilmiö. Ja myös meidän toiminnallisen tunnin tämmöiset functional training -tyyppiset tunnit on suosittuja. Mutta että kautta linjan niin löytyy eri kategorioihin kyllä kävijöitä. Eli selkeästi niin kuin ihmiset haluaa liikkua monipuolisesti. Ja sitten teillä oli kuntosaleja löytyi erilaisia, ihan peruskuntosali, mutta sitten löytyi myös tämä Easy-kuntosali. Voisitko kertoa siitä enemmän? Eli meillä on tämmöiset Easy-laitteet, eli tämmöinen ikään kuin ilman painevastuslaite, eli tämmöinen samankaltainen vastus. Eli ihminen itse, asiakas itse tekee sen vastuksen siihen omalla lihasvoimalla siihen laitteeseen. Ja siinä tosissaan erityisesti meillä on seniorikävijät on meidän sellainen niin kuin suurin kohderyhmä siihen kuntosalipuolelle. Eli siinä se vaste on sopiva kaikille kävijöille. Eli siellä ei tule sitä, että tekisi liian isoilla painoilla tai liian pienillä painoilla. Ja tosiaan myöskin sitten meillä pyörii sielläkin tämmöiset ryhmät, eli ihan ryhmäliikuntakalenterin mukaisesti. Joo. Et siellä sitten ohjaaja on paikalla ja saa vähän jelppiäkin laitteiden kanssa. Kyllä. Ja sitten tuo normikuntosali teillä oli kahdessa kerroksessa. Joo. Mitäs kaikkea sieltä löytyy? Eli tosiaan alakerrassa on lämmittelylaitteet ja sitten vapailla painoilla tehtävä harjoittelu. Ja yläkerrassa on sitten enemmän tuonne laitesali, eli tosissaan aika monipuolisesti ja me ollaan laajennuttu tässä pikkuhiljaa, eli alun perin meillä oli vain yläkerta ja nythän meillä on niin kuin pari vuotta sitten laajennettiin kahteen kerrokseen. Minkälaista treeniä muuten teitte täällä JYPin poikien kanssa? Joo, eli meillä oli tässä tämmöinen lihasvoimatreeni ja suht kovalla kuormalla, eli vastuksella sellaista 20 toistoa suurin piirtein per lihasryhmä ja sitten 3 sarjaa aina. Eli vähän vastaa niin kuin kuntosaliharjoittelua, mutta tehdään tällä tavalla ryhmässä ja kukin sitten ne itse katsoo ne painot, että millä pystyy tekemään sitten tämän 20 toistoa. Eli hyvin kuormittavaa ja hapottavaa myöskin sitten lihaksille. Aivan. Eli sieltä ensi vuonna kultaa odotellessa sitten näillä reeneillä. No. Tässä oli siis mahdollista sitä niin kuin lihaskuntoa vähän kasvattaa ja lihasmassaa vissiinkin kasvattaa. Kyllä. Mitä sitten, jos haluaa esimerkiksi kestävyyttä tai joustavuutta tai tämmöisiä, niin minkälaisia tunteja teille löytyy siihen? Eli meillä on meidän ryhmäliikuntakalenterissa on merkattu sitten nämä kestävyystunnit vihreällä värillä. Eli sinisellä taas sitten nämä lihasvoimatunnit. Ja tosiaan sieltä löytyy siis cyclingista, eli sisäpyöräilystä. Ihan sitten askelustunteihin asti on steppituntia, tällaista askelusmuokkausta, cross-trainingia, eli jossa tehdään sitten myöskin kestävyysominaisuuksia kehittävää harjoittelua. Ja sitten taas keltaiset tunnit meillä on tämmöisen niin kuin kehon ja mielen tunteja, jossa tulee liikkuvuus, tasapaino, keskittyminen, eli sitten siltä puolelta löytyy sitten taas hyvin suosittu kategoria on nämä keltaiset tunnit. Mä luulen, että mäkin olen yli 10 vuotta ollut alalla, niin selkeästi siihen suuntaan on varmaan tämän
tämän aika kovan elämän tahdin puolestakin ihmiset hakee vähän pehmeämpiä muotoja myös sitten niin kuin ryhmäliikunnasta ja tämmöisistä palveluista. Eli se on semmoinen kasvava ihan selkeästi ollut. No entä sitten semmoisille, ketkä kaipaa vaikka pikkusen enemmän rytmiä? Löytyykö jo tunteja? Kyllä, eli sitten meidän punaiset tunnit, eli tanssitunnit. Ja meillä on siinä erityisen iso tarjonta, haluttu pitääkin sen takia, koska aika usein kuntokeskusmaailmassa se on sitä perusjumppaa ja sellaista helppoa jumppatanssia enemmän. Mutta et meillä on ollut ihan erilaisia tanssityyliltään olevia tunteja. Ja ihan sieltä jatsista hip-hoppiin ja kuitenkin on niin, että jokaisella tunnilla tulee hiki. Et me ei olla kuitenkaan tanssikoulu, eli siinä mielessä, että sitten jokainen pääsee sinne tunnille mukaan, vaikka tulisi kesken niin sanotusti kauden tai näin. Eli se on idea kuitenkin niillä, että meillä on aina se kunto siellä mukana myöskin. Eli hyvin suosittuja on kyllä sitten tällaiset lattaritanssityyli. Tunnit ja menevät tanssitunnit myös, että no. Kyllä. Täällä on paljon liikuntaa, mutta minkälaisia oheispalveluita teiltä löytyy? Joo, eli meillähän on tämmöinen aktiivinen lapsiparkki, eli erittäin suosittu lasten niin sanottu, ei nyt hoitopaikka, mutta siksi ajaksi, kun aikuinen tulee liikkumaan, niin hän voi hyvällä mielellä tuoda sen lapsenkin liikkumaan meille. Eli lapsiparkissa on ideana toiminta, ja meillä on siellä ihan varhaiskasvatuksen ammattilaiset sitten pitämässä lapsista huolta siinä aikana, kun vanhempi on liikkumassa. Eli mun mielestä on turha tuoda lasta tänne katsomaan DVD:tä niin kuin siksi ajaksi, että se on upeaa, että me voidaan tarjota myös lapselle sitä toiminnallisuutta samalla kun aikuinenkin sitä tekee. Ja sitten myöskin meillä on hierontapalvelut, eli voi käydä rentouttamassa uupuneita lihaksia myöskin siellä. Ja sitten meillä on tässä talon yhteydessä on myöskin fysioterapeutti, eli siinä mielessä sitten on tämmöinen kattava palvelutarjonta. Joo. Mitenkä jos kaipaa sitten vähän henkilökohtaisempaa ohjausta? Joo. No tämmöinen personal training-palvelu on kyllä tehnyt tuloaan Suomeen jäädäkseen. Ja se on kyllä ihan kaikkien palvelu. Ajatellen sitä, että mä näen itse henkilökohtaisesti sen niin, että jokainen, joka tulee liikkumaan tämmöiseen kuntokeskukseen, niin hänen pitäisi saada se henkilökohtainen ohjaus. Ajatellen sitä, että miten lähteä liikkeelle turvallisesti, järkevästi. Se ei aina ole kauhean järkevää, että sit treenataan 5 kertaa viikossa täysiä aluksi ja sitten se lopahtaa, koska kroppa on niin kipeä tai ei enää niin kuin vaan tee, se ei tee hyvää. Ja sitten ylipäänsä niin kuin tämmöinen kuntosaliharjoittelu. Moni on aika arka lähtemään sinne kuntosalille esimerkiksi yksinään. Ja sitten se liiketekniikka on kuitenkin se, millä me edistetään myös sitä terveyttä, eikä niin, että mahdollisimman niin kuin isot painot ja kuhan riuhdotaan menemään. Et se ei kuitenkaan edistä terveyttä. Et siinä mielessä, että olen itse toiminut myöskin personal trainerina tässä 10 vuoden ajan suurin piirtein, niin se enää ei ole tietyn profiilin asiakasta, vaan asiakas voi olla ihan kuka tahansa, joka kaipaa tukea harjoitteluun. Eli siinä mielessä, että se tuki on mun mielestä siinä se niin kuin hyvä sana. No mitenkä tsemppaisit semmoista, kuka miettii esimerkiksi, että uskaltaako lähteä ja rohkeneeko lähteä, niin mitenkä tsemppaisit mukaan ja tulemaan teille? Yhteydenotto tietenkin meille siitä, että hei, että voisiko mua joku auttaa tässä, että mulla on tällainen tausta, mä en ole liikkunut pitkään aikaa, on vaikka vammoja, kremppoja jo kehossa, niin se, että meidän ammattitaitoiset ohjaajat ottaa yhteyttä ja sen jälkeen sovitaan yhteistä niin kuin treffiaikaa ja sitten kartoitetaan sitä asiakkaan tilannetta, että miten hän pääsisi mahdollisimman turvallisesti ja niin kuin hyvällä fiiliksellä liikkeelle. No. Eli kotiin ei kannata jäädä, koska siellä se kunto harvoin nousee sohvalla. Niin. Eli oli kyse sitten vaikka tanssitunneista tai sitten kuntosaliharjoittelusta, kyllä, niin rohkeasti yhteyttä kyllä. Ja ovesta sisälle. Juuri näin.